Kuinka usein pitää levätä tai keventää? Salin kovin jamppa ei ikinä lepää. Tämä salin kovin jamppa ei kuitenkaan ehkä ole se lihaksikkain tai vahvin, koska jokainen tietää, että lihas kasvaa levossa. Väite pitää paikkansa, mutta ei ole tietenkään koko totuus. Jos lihas kasvaisi vain levossa, niin vannoutunut ikisohvaperuna olisi kaikista lihaksikkain. Yksinkertaistetaanpa asiaa. Lihas saa treenissä ärsykkeen. Näin lihas altistuu riittävälle mekaaniselle kuormitukselle, siinä tapahtuu lihasvaurioita sekä lihassolujen aineenvaihdunnallisia muutoksia. Keho saa riittävästi proteiinia, jotta sillä on rakennusaineita lihakselle. Lihas saa olla levossa ja proteiinisynteesi saa tehdä tehtävänsä. Keho korjaa harjoituksen vaurioittamaa kudosta vahvemmaksi, jotta se selviäisi jatkossa samasta ärsykkeestä kärsimättä niin suuria vaurioita, eli lihas kasvaa. Homma toistetaan aiempaa kovemmalla ärsykkeellä, koska nythän lihas on vahvistunut kestämään aiemman ärsykkeen. Näin siis yksinkertaistettuna. Keho ei kuitenkaan ole kone, joka toimii yksinkertaisesti, vaan kroppa on monimutkainen ja kaiken yllä mainitun lisäksi vaikuttavat hermostolliset tekijät, psyykkiset tekijät, hormonaaliset tekijät ja muun elämän kokonaiskuormitus. Lisäksi kun yllä mainittua sykliä toistetaan riittävän usein, täydellistä palautumista ei aina ehdi tapahtua, jolloin rasitus kumuloituu. Siksi jossain kohtaa on hyvä ottaa tehostettu palautumisjakso, eli lepoviikko tai kevennetty viikko. Ajanjakso voi olla parista päivästä muutamaan viikkoon tilanteen mukaan. Miksi keventää tai levätä? Fyysinen suorituskyky haastetaan treenissä ja uupumus lisääntyy. Fyysinen suorituskyky laskee hetkellisesti. Lepo palauttaa fyysistä suorituskykyä ja jopa parantaa sitä ja uupumus vähenee. Uusi, hieman kovempi treeni haastaa suorituskykyä jälleen ja uupumus myös lisääntyy. Fyysinen suorituskyky laskee taas hetkellisesti. Jälleen lepo palauttaa fyysistä suorituskykyä ja parantaa sitä jonkin verran. Uupumus vähenee, mutta uupumus ei täysin poistu. Kun tätä sykliä jatketaan tarpeeksi pitkään, käy lopulta niin, että uupumus kumuloituu ja fyysinen suorituskyky ei enää paranekaan, vaan jää junnaamaan paikalleen tai jopa lähtee laskuun, kun uupumus alkaa ottaa valtaa. Tässä kohtaa tehostettu palautumisjakso on jo myöhässä ja silloin palautumisjaksoksi voidaan tarvita jo normaalia kevennystä pidempi aika. Tästä syystä tehostettujen palautumisjaksojen ennakkosuunnittelu treeniohjelmaan on tärkeää. Jos kevennyksiä otetaan vasta, kun uupumus on jo päässyt pahaksi ja suorituskyky on lähtenyt laskuun, ne ovat myöhässä ja tämä voi jarruttaa kehitystä pitkässä juoksussa. Tällaisessa tilanteessa tehostetun palautumisjakson pituus voi venyä ja suorituskyvyn palauttaminen entiselle tasolle voi viedä aikaa ja kaikki se aika on pois kehitykseltä. Siksi ajoissa pidetyt tehostetun palautumisen jaksot paitsi ylläpitävät suorituskykyä ja lihasmassaa paremmin, myös antavat pitkällä tähtäimellä enemmän aikaa kehittymiselle. Lepo vai kevennys? Se riippuu täysin omasta treeniohjelmasta, omista tavoitteista, omista mieltymyksistä sekä omasta arjesta. Jos treenisi on todella kuorpittavaa erikoistekniikka-ilottelua, jossa jokainen sarja viedään feilureen ja siitä yli ja kertavolyymi per lihasryhmä on korkea, voi totaalilepo olla paikallaan lihasten, nivelten, hermoston ja hormonaalisten tekijöiden palauttamiseksi. Jos taas treenisi perustuu esimerkiksi tarkasti kontrolloituun treenivolyymiin ja lähinnä suoriin sarjoihin, hyvä vaihtoehto on toteuttaa säännöllisiä kevennysviikkoja vaikkapa vain vähennetyllä volyymilla, jolloin pidät yllä suorituskykyä, mutta vähennät uupumusta. Nyrkkisääntönä on, että treenisi ohjelmoinnista ja kovuudesta riippuen tehostetun palautumisen jakso on hyvä pitää noin 3-8 kovan treeniviikon välein. Mitä kuormittavampia treenisi ovat esimerkiksi hermostolle ja nivelille, sen tehokkaamman ja radikaalimman palautumisjakson yleensä tarvitset.